始まった合水さ。Tämmönen klikattava title, mitä mieltä sä oot? Joo. Koska kukaan ei jaksa katsoa, kun mä avataan jotain laatikkoa vittu Japanista. Juttu olisi nyt se, että GoPro ei tykännyt kuvata tuota aloitusta, niin me avataan tässä videossa laatikko Japanista, missä on japanilaista karkkia, että 5/5. Mitä siinä lukee? Ramen and sweets mix pack. Hei Olavi. Anna likeä tilaa kanava, jos Olavi on söpö. Anna likeä tilaa kanava, jos Alisa on söpö. Ne kiittää meitä. Thank you. Voi vittu, siellä on anime, ei kun mangaa. Anime, ei kun mangaa. Mitä vittua? Siinä on 2D-muija. I'm human. Laitetaanko tää otsikkoon käpsillä? Ja sit omg. Oho, hei kato. Siitä saa alennuskuponki. Eka joka kerkee hakeen saa sen lol. Tää ei oo sponsoroitu video VTV. Älä vielä avaa. Jen valuutta. Osaatko se japania? Joo. Kebab ranskalaisille. Mä tarkoitan. No? Okei. Okay. Raaset soybean flour. Eli soja. Soijavapu. Tämä maistuu vähän niille, kun on niitä vitun pupun papana muroi, mistä oli semmosia suklaapatukoita. Saanko mä vielä? Tämä maistuu hyvin paljon siltä. Hauska fakta. Nuudelit on ruokaa. Tiesitkö? Laita like, jos tiesit. Wishi. Okay. Se ei ollut ASMR. Älä kuvaa mun sormia. No vittu, älä laita niitä ruudulle. Se on uji. Mä en tiedä, mitä se on. Uji. Uji. You cannot forget the tasty matcha flavor and the smooth texture of this jokan. Se on jokan. Kuvaakohan toi? Tää lukee SD card error. Ja älä kuvaa mun sormia. Mitä vittua? Mitä vittua? Sä saat tällä kertaa maistaa eka. Miltä se haisee? Ei kirjaamasta miltään. Miltä se maistuu? Tosi makeelle. Oho, syökö Olavi se? Se kätöksi meidän professiona. Tässä on peanut butter, jonka päällä on toi kamera. Okei, tää näyttää hyvältä. Kauyaki snacks. Soja, dairy, reaat, sesami, chicken. Tarviin sun kättä tän avaamisen, muuten mä oisin avannut. Mä avasin kohta. Soja, mitä tässä lukee? Witch contain. Pieces of octopus. Yäk. Miltä se haisee? Chili. Se on aika pahaa. Ei oo. Haista vittu. Onko meidän kamera kusee, se ei tykkää 4K:sta tai mun SD-kortti, niin ei pystytä kuvatakaan. Ei pystytä kuvaamaan. Eiks tää kuvaa? Ei se kuvaa. What okay. Is this? Nää on pihmeitä, nää on tyyli... Muistuttaa jotain vitamiineja, mitä mulla on. Mikä on gummi? Eli nää on... Gummi bear. No onko ne ihan hyviä? Sanoisin 3.5/5.5. Ota. Siinä on onnistuneen näköinen jäbä. Siinä on sydän. Kato kuinka onnellista. Siinä lukee Hatsune Miku. Anime on kuolema. Varoitus varmaan. Ne yrittää tappaa meidät. 300 metriä. Wow. Eli... Mikä se on? Aika vähän. Mitä on nyt tällaiset? Tää on tuollakin oli aika vähän. Hatui pyyhekkumi. Kämpet vai? Tää on oikeesti, tää ei oo ruokaa. Tää on puuta. Ne yrittää tappaa meidät. Oh, kato, nää on sydänniä. Niin hyvää puuta. Hyvittu. Miltä se maistuu? Toppena. No miksi se on sit hyvittu? Mä tykkään soppeista. Mä tiiän. Miksi se täällä oli vaan virtaiva? Se tuli kauhan päälle. Tässä on jotain kovaa bänteriä ja sit siinä lukee roasted.
Joku on servattu niin vitun kovaa tässä laatikossa. Rope, eikun rope. Mä taistelen sen kanssa. Miten se voi olla rope? Mä voitan sen. Se homo räjähtää. Yrittääks sä hakata sut? Okay. Tämä maistuu suklaalta. Tämä maistuu ihan vitun normaalilta suklaalta. Onko tää suolasta? Miks tää tuntuu tältä? Tää on tyyliin jotain kuivattua lihaa, oisko? Okonomi aiki taro. Osaka! Mä en halua syödä sitä. Se haisee pahalle. Tää on tahmee. Maista pienin pala ikinä. Maista. Hyvittu.